toi sininen on aina. Et toisinen, kun hei oikein. Missä vitussa se sininen on? Mä menen lykkään sitä. Hei! Jakaa! Sininen on aina. Ei mitä helvettiä! Mitä? Siis mä oon nyt ihan heikko bussi tässä. Toi on sininen taseessa ja mä en jälkeen sen takia. Toi on itse asiassa. Ja punainen voittaa, voi vittu! Toi on sininen, se punainen on se sun kohde, sitä sun pitää kyllä. Oli se kakkoa. Tällä voitin. Mä voisin.